Tää on Perttu, mitä mies? Se on rahaa. ES! Anna mulla! Hei. Euro 10. Euro 10! Sä saat viimeksi alemalla, nyt on euro 10. No ei kyllä riitä. Anna tän kerran! Ota lainaa! Tän kerran! Paljon sulla tässä on? Anna lainaa! Sä et kyllä pääse näillä alkuun, se on 3 kertaa tää sun. Anna lainaa! Anna nyt arvoa! No, mä otan näitä tässä mukaan, niin katsotaan sitten ensi kertaa. Älä Teppu, älä! Voi perkele! Voi vittu! Saatana! Taas meni kaikki meni. Hei, saisin sulle yhden energiajuoman. Et vitussa. Anna nyt yksi. Et saa. Sori, mä oon sun ees. Tää on tosi hyvää. Kyllä tossa saittaa. No niin sieltä, niin mäkin. Taivalta ees! Jumalauta pois, ostakaa ES, halualla lähteä. Teppo terve. Siinä paha mitä mainit. Ei mulla, otetaan tyhjä. Paljon maksaa? Nää on se perus 10 kappale hintaa. Eli 30 vai? Joo. No, luotolle. Nyt on vaan rahoissa. No, vittu. Älä sitä ota. Joo, sun. Moro. Simo. Tarvun takaisin se yksi, minkä sä otit multa silloin. Kaunista kevättä. Mene sitä auringon tieltä, saatana. Ei, mikä sulla on? Mikä mulla on, kuule? Sä et tiedä mun ongelmistani mitään. Mikä sulla on ongelma? Kuule, mä en edes viitti kertoa mun ongelmista tommoselle rikkaalle ihmiselle. No, en mä nyt kaveri, jos mä olen. Tää on ihan tavallinen ihminen, psykiatri. Psykiatri? Mikä semmonen on? No mä autan ihmisiä eri tilanteissa. Haluatko sä auttaa mua? Joo. Auta mua, anna mulle rahaa. Mihin sä tarvit rahaa? Mä haluun ES-sää. Mikä on ES? Eikö sä todellakaan tiedä mikä on ES vai? Niinku, haluatko sä vaan ärsyttää mua? En halua ärsyttää, mut mä voisit tulla mun vastaanotolle puhua siitä, niin Mikä tää ääni on? se on mun käyntikortti, niin tuut käymään mun vastaanotolla joku päivä. Et mä tulisin niinku puhun ES:stä sunkaan. Joo, vois auttaa. Saisis mä niinku apua ES:n niinku hoitoon, että mä saan tän niinku pois tän niinku mun päältäni. Joo, puhutaan siitä sitten siellä. Ihan tosi. Joo. No voisin mä vaikka tullakin käymään. Joo, no näkyvillä. Mutta lähden nyt perkele siitä, että mä saan auringon ottaa. Siellä on kevään alkua. No kuule hienoa itse.
päivää. Eero Sepi, Perttu. Pekka Perttu. tulit puhumaan sun ES-riippuvaisuuksista. Joo, todellakin. Ne on vähän vaivannut mua. Jaha, kerrotko mulle vähän enemmän? No, en mä tiedä. Osaa sanoa oikein. Hei, Vaivannut anteeksi, ES. olisiko keskeytä, olisiko vikonpuolissa päästä tää sisätilossa? Tiedä, niin no. Todellakin ES on hallinnut mun elämää. Ja tuoltaan tulee yksi, joka hallinnut elämää aina. Kato! Mä tiedän, mä oon nähnyt näitä ennenkin näitä tapauksia. Ei täällä oo ketään ES. Ei. Kato, nyt tuolla on ES. Mä oon ihan tässä, mä oon Eero Sepi. Täällä ei oo ketään muita kuin mä ja sä. Oi ei, tuolla meni ikkunan takana, kun se juoksee ES nytte. Siellä juoksee ES. Ei siellä ole ketään. Ei. No kato nyt, ei siellä oo ketään. Kyllä siellä on äsken, kun ES oli. Täällä on vähän vakavaa toi sun ES-riippuvaisuus. Ei ole mä näin, mä vannon, siellä oli ES-tyyppi. Se otti povarista ES. Näytti mulle sitä. Kyllä mä tiedän. Kuinka kauan sä oot käyttänyt ES? Kuinka kauan sä oot hallinnut sun elämää? Pari päivää. No, pari kuukautta. Vuotta. No, en mä nyt tiedä tarkkaa aikaa. Aika kauan, liian kauan. Se vie mun koko omaisuuden. Mä myin mun talon, auton, perheen, tyttären. No, se oli sellaista se aika. Et osaa sanoa sillä. Mitä mä teen? Nyt kerro mulle, Lukio Petri, mitä mä teen. No, meidän pitäisi ekastaa sillä, että me varataan sulle lisää aikoja meille. Ja näyttää niin pahalta toi sun addiktiossa, että tulet käymään mulla useammin täällä vastaanotolla. No joo, selvä. Mitäs mä nyt teen tän ES:n kanssa? Voinko mä juoda niitä? No, yritetään ainakin vähentää. No, mä juon niitä aika paljon. Paljon sä juot niitä? 18. 18. No, mä oon aika paljon varastanut niitä kanssa. Että mulla oli toi dealeri. Se nyt ei enää tee mitään. Että se ei ole äsken toi tässä ikkunassa. Täällä ei ollut ketään, oli ihan me. Täällä oli se mun dealeri, niin no, ehkä se oli unta. Ehkä ei. No, tehdäänkö me sillä, että me ollaan aika loppuun, niin varataanko se toinen kerta, niin tuut sitten käymään täällä. Selvä. No, kiitos. Kiitos. Mitä? Nähdään seuraava kerta. Kyllä, nähdään. Pirttu! Ei, älä. Onko sulla rahaa? Ei, en sano. Sä haluat tätä kyllä nyt. Ei. Nyt lähtis halvalle. Lähtisikö? Tätä on vaikea saada nykyään. Onko vaikea saada? Oh, Paljon mä saan tällä? Yhden? Tuolla saa yhden. Selvä. Onks reilua? Oh. Okei. Vaikea saada nykyään. Ok. Kiitos. No terve Perttu! Terve. Mitä kuuluu? Muistatko meillä on se joogatunti nyt? Ei. No, mennäänpä soittaa sun ES-addiktiosta irti. Ei mennä mitään. Tuu nyt niin. Ei. Päästään aloittaa se. Mulla on kaikki ihan hyvin. Joo. Mennään kokeilemaan. Aloitetaan. Olla ääni. Ei rauhoita. Jälleen liikkeelle. Mitä sä ajattelet nyt? Hei Simo! Anna ES! Selvä. Kiitos. Hei, Perttu! Tuo kaveri seuraavalla kerralla tapaamiseen kanssa. Selvä! Mä oon ES.
Ajo toi. Joo, Eero Sepi. Jaa. Sun piti tulla sun kaveris kanssa tänne. Ja Simo ei nyt päässyt tulemaan, se kuoli. Mitä? Mihin se kuoli? No, me juotiin sinne ES-sää. Jotain tapahtui. En tiedä yhtään. Joitti sitä ES. Sitä... Juu, ES-sää juotiin. Olisiko ollut ES yliannostuksen? Mut saattaa olla. Joo. No mites sun tilanne? Oot sä lisännyt sitä vai vähentänyt? Lisännyt. Se on huono, suhan pitää vähentää sitä. En mä halua vähentää. Mä halua. Tepon kanssa ollaan siinä. Tepon kanssa, onko sulla sitten Tepon numeroa? Niin Joo, vois voin vähän antaa jutella Tepon sen numeroa. kanssa. Joo, soitan Tepon. Ota se numero tästä ylös. Vittu. Teppo. No moro Teppo. Tässä on Eero Sepi. Joo, se Pertun terapeutti. Puhuin just äsken Pertun kanssa. Joo, niin olisiko sulla sitä ES? Ei, mä oon kyllä lopettanut nää hommat jo. Etkö? Voi hylvä! Soutuna! No mitä näitä näillä? Missä te muuten tapasitte? Sun perseessä. Ihan ok, ei mitään. Moro Perttu, mä oon ES. Joo, vai. Mä oon Eero Sepi. Missä sun kaveris on? Sun piti tulla sen kanssa tänne. Ja Simo. Niin. Simo on kuollut. Mitä sille tapahtui? Varmaan se kyllä mä tällä. Mitä se tapahtui? Mutta ei, tässä on hyvin aikaa, viimeksi mehän mentiin niin kuvattiin ja sen jälkeen vasta mentiin hakemaan. Otetaan nyt vaan jotain. Mennään vittu kuvaa. Missä meidän pitää kuvata? No, anna tänne Levi, niin katsotaan mitä kuvataan. Siinä. Viimeis! Se pois. Ja me juotiin ES-sää. Se yhtäkkiä vaan kaatui siitä. Olisiko ollut vähän niinku liikaa? Joo. Liikaa energiajuomaa. Eihän antaa jotain muuta kuin siivot. Eihän matkia. ES antaa stonkiksen. Eihän antaa pärjän. Se on joku vetää. Elias vetää sinä. ES antaa siitä. Perustaan tauko. Olemme taukomme ansainneet. Älä. Kovaa töitä. 2 on. Kuvaatko sä? Joo.